Tämmöiselle jäädyttäjällä pelaajalle sitä varten, että tässä ei tarvitse hirveästi teoriaa opiskella. Ja siis mun mielestä on ihan kiva tämä vaikea. Käytännössä mä en sit muuta löytänyt kuin uusi lähettikin. Vähän niin kuin haluaisi tarvitsi siihen olevinaan. Vähän lähin siinä on lähes hevosia voi olla varjoa. Pitää pelata tehdä. Mä voin heti tätä pelata. Sitten mä oon vähän huolissaan. Pitäis saada niin kuin ajoa. Mä tietenkin. Mä jotenkin vaan sen lähdin juuri oikein siinä. Anteeksi, mä en tein pelissä kävi. Tasan.
niin varmaan tämä on... Mites kun se musta löysi ihan niin torni? Niin, koska se esti mun mitä sen jälkeen? Joo, mitä vastapelissä on? Joo, ne tulevat. Ja tämä niinku ottaa mulle, antaa aikaa vähän sille suunnitelmalle. Se pikkusen niinku jäykistää jossain varianteessa. Mitkä linnat? Tämä on kirjoilin sekseekin tässä. Olisiko mun pitää tuttua? Okei.